Hauskaa iltaa, arvoisat katsojat. Nyt tässä on tämmöinen makutesti, tämmöinen Prisman Grand Desert vanukas ja tummaa suklaata ja appelsiinia. Ja näkyykö tuosta, mitä tuo sisältää? Tumma suklaa ja mä en nyt näe tästä niin, mutta maistetaan, niin tämä maistuu. Eli sisältö on tämmöinen kuokkeen olonen ja sitten laitetaan lusikkaa ja tämä maksoi noin 80 senttiä. Nyt katsotaan sitten, oliko hintansa väärin. Tämä on kyllä todella hauskan makuinen makuyhdistelmä. Tämä on vähän niin kuin tuommoista konvehtia söis, mutta tämä on vähän tämmöisessä eri muodossa. Tässä on tummaa suklaa tosiaan. Tuo appelsiini on erittäin piristävä maku tässä päällä. Tämä on kyllä hyvä, että kannattaa tätä testaa. Mä annan tälle. Voisi oikeastaan antaa tälle 5/5. Tää on hyvä välipala ja hyvä makunen. Kande ostaa ja testaa. Eipä tässä muuta. Tuli tääkin nyt testattu.